Haluatteko tietää, miksi mä olen tällainen sunnuntaisäveltäjä? Koska mä en kestä yksinäisyyttä. Todellista yksinäisyyttä. Toisin sanoen, en kestä itseäni. Omaa tavallisuuttani. Kaikki kasaantuu ja sitten sakkaantuu. Kaikki se tyhmä ja turha, jonka on elämänsä aikana tehnyt. Ja sitten se hyvä ja fiksu, jonka jätti tekemättä. Hukattu. Aika, joka meni jo. Kaikki, koska pitkään uskotteli itselleen, että se palvelee jotain suurta ja muka tärkeää. Työtäni, biisejä, taidetta.